Hiihtoloma. Jengi tekee lukulomania mitä vaan paitsi lukee vittu kokeisiin. Tervetuloa Hermiksen uusimpaan videoon, mitkä fiilikset? Ihan älyttömät. Mikä fiilis Hermis on takas? Ihan hyvä. Mitä me tehdään tänään? Jättefiin. Nyt pitää pulkan kyydissä autoperässä. Tässä on meidän setuppi. Meillä on täällä assistenttikuvaajaa paikalla. Moi. Hermiksen production value on noussut 10-kertaiseksi vähintään. Mitä? Kai tuli videolle! Ai. Vittu yks meni. Vittu yks meni. Mitä täällä tapahtuu? Ja tässä me näemme luonnonvaraisen vaskieläimen. Hänen Saab 9000 on ottanut pientä iskua paikallisesta kannasta, mutta koska vaski aikoo syödä tuon kannan, hän niin sanotusti laittaa sen lihoiksi, niin asiat on kunnossa. Vaski tekee peruskorjauksia Saabiin, koska Saabin muoviosat ovat tehty iskuja varten. Tässä aiemmassa välikohtauksessa, missä Saabi otti osumaa, niin suistuin itse pulkalla pois tieltä ja otin itsekin osumaa. Meniks tääkin? Oho. Se kyllä näyttää, että se on ollut ennenkin. You can call me Rio. Okay, glad to meet you, operator. Girl, you know why? Girl, you know why? I've been feeling. Wake up in the late night, dreaming about your loving. Girl, you know why? Girl, you know why? Don't need candles, cake, just need your body to make good birthday sex. Birthday sex. It's the best day of the year. Birthday sex. Birthday sex. It's the best day of the year. Birthday sex. Birthday sex. It's the best day of the year. Ei oo, tää on vaskittelee eikä muu viikolla. Ja kasetti ees. Muista kasetissa olisi jostain superasteita ja... Ei muuta ole vitsi.